Granaatti! Joo, he, anna tänne. Anna se sulle. Okei, okay, hyvä. Kiitos. Täytyy vaan muistaa, että sitä voi enää käyttää. No hae omaa kamaa. Mä korotan sun naati. Kengilyhtä. Kanahäkistä yksi pois. Vähän vajaaks! Osuma! Hyvä oli! Tää tulee takaasi! Joo! Oh, sorry! Se oli mun toinen jo. Joo. Joo.